Tervetuloa Peltopellelle pesäohjelman pariin. Tänään olemme Mikkelissä, Tuukkalan kylässä, jossa asuu Valto äitinsä ja isänsä kanssa. Valto on toivoton peräkammarin poika, joka epätoivoisesti etsii naista itselleen. Mennäänpä katsomaan, millainen maalaisuutti tätä tilalta oikein löytyy. Missä se on? Täällähän sitä ollaan täydessä työtouhussa. Mitenkäs se kevät on täällä maatila lähtenyt käyntiin? No, käit on paskassa nyt, kun etsitään kiljupönttöä. Viime viikolla sen tonne laitoin. Ei löydy mistään, ei löydy. Ja tänne tilalle sit pitäis emäntä saada. Nyt on tilanne se, että nyt pitää saada naista. Minä oon käynyt kaikki lampaat läpi, ne rupee kyllästyttämään, nyt on saatava naista. No, minkälainen nainen sitä on hakusessa? Se nainen, niin rinnat. Rinnat pitää olla, ne pitää olla isot. Perse, se pitää olla perse. Ja sitten pitää olla antelias ja kiltti. Kiltti ja jumalattoman kova tekemään töitä. Äiti on niin vielä vanha ja ei jaksa enää ja minua ei huvita ei yhtä. Eli kovaa tekemään töitä ja sitten näköä. Näöllä ei ole niin väliä, että sä et kummikas siellä pimeässä siellä peiton alla, niin se ei sieltä näy. Ei näy. Ja No, puhuakaan ei tarvi. Joo. Ei tarvi, mä en tykkä puhua en yhtä. Minkäs ikäinen tämän morsmaikun sit pitäisi olla? Vieläkään ei ole niin väliä, että jos me tarkastellaan fysiologiaa, niin sitten omat hampaat pitää olla. Karvat kasvaa ja ehdoton plussa on, jos lämpimän paskan puottaa, niin se on iso plussa, joo. No, joo. Mites tarvisiko se olla yhteisiä harrastuksia, eli mitäs kaikkea se Valto tykkää tehdä? Kyllä. Lasketaanko kätenveto? Justiinsa, et sillä. No, olisiko jotain muuta? No, sitten on kiljujuonti. Joo, kiljujuonti. Sitä menee paljon. Se on hyvää ainetta. Et siinä tietysti, kun tiedät, niin paska lentää. Ja se sitten äiti ei oikein tykkää sitä pyykkiä tehdä, mutta hyvää ainetta on. No, esittelisitkö nyt tätä tilaa katsojille? Onko pakko? Tässä on sukumme piikojen aitta. Siellä on pantu alulle isoisä. Siellä panee alulle minä. Panemalla pantu, sanoo serkku. Tässä EU-direktiivit täyttävä pelto. 100-prosenttiset tuet. Mikähän se muuten se EU oikein on? No, se on... Kuule, ei väliä! Sieltä tulee rahaa! No, mikäs tämä on? Tämä on meidän tilan hermokeskus. Se on tarkkaa touhua. Tällä puolella tehdään miulle kiljua. Tällä puolella tehdään kunnan maataloussihteerin pojalle mäskiä pontikkaa varten. Se on kuulemma hyvä bisnes. Onko näitä piisoneita paljonkin? Piisoneita? Nämä on minun lehmiä kaikki. Niitä on ollut enemmänkin, mutta lypsin jälkeen jäi hakaa auki. Kaksi niistä pääsi karkkuun ja ne uppos suon, mutta niitä on käyty syöttämässä niille mikään. Mulla oli koirakin. Se karkas. Kanat tappoi salmonella viime talvena kaikki. No niin, nyt kaikki ohjelmaa katselevat. Myös naiset. Jos teitä yhtään tämän jälkeen kiinnostaa, niin kirjoittakaa epätoivoiselle peltopellevaltolle. Edes säälistä. No niin, ei muuta kuin kirjeitä tulemaan.
Babe. Babe.